No niin Pasi, kipeästi suoraan asiaan. Näittekö mikä kaveri iskee? Herranjestas, mitä siellä tapahtui? Taivas varjele, mitä sieltä tulee. On se sellainen. On se sellainen. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se on mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.